tosiaan meneillään. Joo, ei siinä mitään. Mä huomasin sen kyllä, te ette vaan ole kuunnellut minulta. Joo, mutta tosiaan niin ei mitään. Meillä on tosiaan joulutervehdyksen pilottijakso meneillään ja moi että. Te olette laittanut tosi kivoja kuvaviestejä tänään. Hyvinkin koira-aiheisilla viesteillä ollaan menty, mutta näähän on vaan tosi kivoja, eli jatkakaa samaan malliin. Minkäs rotunen kaveri tää on? Onks tää pläyräkoira? Eli mäyräkoira siis suomeksi sanottuna. Muuttuukohan ilmasto niin, että emme saa lunta enää koskaan, kysyy vesimies nainen. No, toivottavasti ei, koska minä ainakin tarvin sen vuoden aikojen vaihtelun, vaikka olisi sitten joulun ja uuden vuoden välin lunta vaan ainoastaan. No kesä pikkasen pidempään ehkä olla, mutta kuitenkin minä tarvin sen, että lunta tulee. Sitten pitää lähteä jokin Siperiaan, jos ei muuta. Mutta kyllähän viime vuonna esimerkiksi oli tosi lumista ja kylmää. Ainakin, että toivotaan nyt sitten, että näin ei käy. Kuvani, jonka lähetin ruskea ja monta pehmälailla ja tonttuhattu päässä on Vilje sekarotuinen, terveisiin Eija. Okei. Niin tämä kaveri tässä näin. Joo, no kun se näyttää kun tuossa on toi valkoinen, niin se olisi ihan hyvin voinut olla vaikkapa joku terrieri tai joku muu vastaava. Mutta terkkuja vaan sinne pienelle pienelle vilikoiralle, mutta kuitenkin suloinen kaveri. Joonas, huomenta kulta, hyvää ja rakasta mieltä sun päivään. Yritän sua okei. Ilmeisesti puhelimella. Me ollaan Petillä, en lait kouluun. Oon vähän kipiä. Jos olisit hoitamassa, ois ihanaa tämäkin. Voi Joonas, sieltä tuli ihana ja lämmin viesti. Siis tollaset kyllä piristää aina mieltä. Toivottavasti Joonas olit siellä ruudun toisella puolella.